tämän kauden joukko on nyt kasassa pitkät vuorokaudet takana, miltä toimitusjohtajan silmin joukkue nyt näyttää? No, joukkue näyttää hyvältä. Nyt kun me saadaan vielä muutama mies tuolta sairastuvalta takaisin, Jani Ritaa tietysti odotetaan sieltä takaisin, ja Esa Pirnes tulee varmasti terveenä olemaan meille iso apu loppukaudesta, niin kyllä joukkue on iskukykyinen ja valmis, ja nyt saatiin polstoa sentteri, joka pystyy kaksin kamppailemaan, voittaa aloituksia, hyvä jäähyntappo ja niin poispäin, niin me saatiin vahvistusta yhdelle semmoiselle osa-alueelle, mitä me koettiin tärkeäksi. Ja, totta kai siitä puolustajasta on puhuttu koko kausi, niin se nyt jäi vähän vajaaksi sen ylivoimapakin hankkiminen, mutta nyt täytyy sitten Petteri Nokelaisen esimerkiksi, joka tuolla viivalla pelaa raitinmiehenä ylivoimassa tällä hetkellä, niin pitää pystyä nostamaan sitä tasonsa siinä ja tuomaan se laukaisuuhka siltä siniviivasta meidän ylivoimapeliin ja muilla keinoilla pistää meidän ylivoimapeli kuntoon. Et kuitenkin luota meidän puolustukseen siinä mielessä, että me pystytään puolustamaan, ja kun Tommi Kivistö esimerkiksi taisi olla meidän eniten minuutteja pelannut pelaaja paikalliskamppailussa edellisessä ja on nostanut tasonsa huomattavasti. Aina on ollut lupaava kaveri, nyt alkaa lunastaa niitä lupauksia pelaamaan itseluottamuksella ja on fyysisesti vahva kaveri, joka just pystyy puolustamaan ja kaksinkamppailemaan, niin kyllä meidän puolustuksesta löytyy kiekollista taitoa ja sitten sitä kykyä puolustaa, mikä tietysti puolustamisessa tai puolustuksen tärkein tehtävä onkin. Että ihan tasapainoinen joukkue meillä on, ja mun mielestä meidän joukkossa on tällä hetkellä hyvä kemia ja kaverit tykkää toinen toisistaan, ja meillä on ainekset mennä kuinka pitkälle tahansa. Lähdetään vähän purkaa yksittäisiä pelaajia. Justin Forrestin kanssa tehtiin jatkosopimus. Hänen otteisiin varmasti on ollut aihetta olla tyytyväinen. No, hän on mun mielestä täyttänyt todella hyvin oman ruutun. Se on hyvin kiekko liikuttava puolustaja, ja vaikka on tommonen, ei ole mitenkään tämmöinen näyttävä pelaaja niin sanotusti, mutta on tehokas pelaaja. Se näkyy plus-miinus tilastoista plus 20 tällä hetkellä, ja hän ei tee virheitä kovinkaan paljon ja pystyy puolustamaan, vaikka on pienikokoinen pelaaja, niin osaa järkevästi pelata miehen ja maalin välistä ja eliminoimaan sillä tavalla vastustelta tilaa tuolla maalintekoalueella, ja vahva pelaaja kokoiseksi. Ansaitsi kyllä jatkosopimuksensa mun papereissa, ja on tärkeä kaveri varmasti meille kauden loppuun ajatellen. Marko Kauppinen, monivuotinen jokeripakki, siirtyi Kalpaan. Mitkä asiat vaikutti siihen, että jokerit halusi luopua pelaajasta? No, näissä on tietenkin monia asioita, joista osa pidetään organisaation sisäisenäkin, mutta Kauppinen on palvellut tätä organisaatioa hienosti, ja siitä hänelle kiitos, ja ollut monissa menestyksen hetkissä mukana, mutta nyt oli ehkä hänen uransa kannalta ja meidän joukkojen tulevaisuuden rakentamisen kannalta hyvä siirto, niin että hän menee Kalpaan ja Kalpa ottaa hoitaakseen hänen ensi vuoden sopimuksensa, ja meille taas tarjoutuu tilaisuus rakentaa joukkuetta sellaisten pelaajien ympärille, mitkä sopii meidän tulevaisuuden suunnitelmaan. Henri Heino jo sivusitkin tuossa noin. Varmasti sellainen pelaaja, joka nyt kun mennään kevääseen ja vielä enemmän pureudutaan niihin yksityiskohtiin vastustajien pelissä, omassa pelissä, hänestä on varmasti iso apu sieltä. No, varmasti. Ja tuossa kun miestä katsoo ensimmäisenä päivänä treenissä, niin aika jämäköoloinen kaveri, ja joku pukukopissa katsoo, niin on tosiaankin viihtynyt aika hyvin punttisalilla ja on fyysisesti todella vahva kaveri. Ja just sellaisia me tarvitaan tässä nyt, kun pelit kovenee. Onko Heinos sellaisia aineksia, että voisi olla pidempäänkin jokereissa? No, mä oon aina todennut sitä, että yleensä kun me tänne kavereita hankitaan, niin hankitaan mieluummin semmoisia, kyllä on se pidemmän tähtäimen mahdollisuus myös, että ei tämmöisiä laastareita haavoihin mielellään. Joskus niitäkin saatetaan tarvita, mutta mä uskon ja näen Henri Heinossa semmoisen potentiaalin, että voi jatkaa täällä pidempäänkin. Mihin luulet, että rahkeet riittää tällä kaudella? Siinä on tasainen liiga, missä voi tietysti tapahtua ihan mitä tahansa. No, sarja on tasainen, ja viime vuonna nähtiin kunnilta sieltä joukkue voitti mestaruuden, ja mä en näe sitä yhtään mahdottomana tällekään joukkueelle. Meillä on mahdollisuus ihan mihin tahansa, ja kun jokainen joukkueen jäsen pystyy siihen, mitä heillä on kapasiteetti, niin varmasti on täydet mahdollisuudet voi nostaa kannua tänä keväänä. Mitä toimitusjohtajan kevät nyt tästä jatkuu, kun tämä kausi on tavallaan pelaajien osalta saatu pakettiin, miten vahvasti nyt jo lähiaikoina aletaan työstää ensi kauden joukkuetta? No, tästä päivästä lähtien, että kyllä se nyt jatkuu sit siitä, että ruvetaan skauttaamaan niitä pelaajia, mitkä sopii meidän ensi kauden ja siitä eteenpäin suunnitelmiin. Ja ensi viikolla mä lähden katsomaan maajoukkueiden turnauksia vähän, että päivitän itteeni siinä, että missä mennään tuolla Suomeen ja
Ruotsi 19- ja 18-vuotiaissa ja siitä sitten Sweden Hockey Gamesiin katsomaan maajoukkueita. Ja, että kyllä tässä kiirettä piisaa. Miltä se joukkue tällä hetkellä näyttää? Siellä on muutama jatkosopimus jo tehty tosi tärkeiden pelaajien kanssa. Joo, ja se on ollut tarkoitus, niin kuin on puhuttu, että kaikki, jotka sen ansaitsee tästä joukkueesta, niin ne pyritään heti pistämään pakettiin. Ja ulkopuolella tietenkin tämä Euroopassa pyörii tämä ralli koko ajan ja agentit varmistaa sen, että joukkueet on ajoissa jo selville niistä pelaajista, jotka mahdollisesti on liikkeellä tämän kauden jälkeen. Että kyllä tässä neuvotteluja käydään koko ajan ja pelaajia tarkkaillaan ja pelaajia arvioidaan ja me ollaan hyvässä vauhdissa ja menossa, että siihen tärkeät paikatkin täyttyy varmasti tässä joukkueessa hyvissä ajoin ensi kautta ajatellen. Sen verran pitää vielä palata näihin tammikuun siirtomarkkinoihin. Yllättikö joku asia, että siellä oli aika hiljasta ja teiltäkin ne pari ehdokas puolustaja meni ohi tuossa noin viime hetkellä? No ei se ehkä Suomen liigan osalta se hiljaisuus mua sillä tavalla yllätä, että kun ei ole yhtään joukkuetta oikeastaan, joka olisi sillä tavalla, että ei ole enää mahdollisuuksia playoffia tavallaan olisi turvassa tuosta karsintapeikosta, että sehän se varmasti vaikuttaa siihen, että kukaan ei halua pajatsoa purkaa ja ruveta pelkästään säästämään rahaa, että mä olettaisin, että tämä hiljaisuus johtui pääasiassa siitä ja ihan sama se on ulkomaillakin, että niitä, mitä pelaajia oli tarjolla KHL:stä, Tsekin liigasta tai Ruotsista, niin kaikki vähän epäröi omien loukkaantumisten tai oman sarjatilanteensa takia, että kuinka paljon rahaa haluaisi alkaa säästää.